Made in Italy. Ränkätään Teemu Selänteen autokokoelman 5 timanttisinta yksilöä. Vamos. Mercedes SLS AMG. No AMG on aina hieno, niin sanotaan, että tää on 3. No mä en itse tiedä tätä autoa, niin mä sanon tälleen niin kuin hyvällä perstuntumalla, että 4. Chevrolet Corvette Convertible. No Corvette on klassikko, niin mä annan tälle 2. Mä laitan sen myös 2. Ferrari 550 Maranello. No Ferrari, niin mä annan tälle, tää on kyllä 1. Mä laitan 3. Mä uskon, että sieltä tulee vielä hienompia. Dodge Ram SRT 10. No sanotaan, että tää on 5. Mä laitan myös 5. Ferrari Enzo. No tää menee nyt kyllä 4. Mulla taisi olla 1 jäljellä, niin laitetaan sinne. Mut hei, tykkää videosta, jos sunkin mielestä Teemu on paras lätkän pelaaja. Kommentoi alas sun valinta Teemun kärryistä. Ja seuraa tätä tiliä, jos olit messissä tämän vuoden kultajuhlissa.